Ja luontoäiti sanoi, toisille annan toiset askareet, vain sinulta, lapseni, tahdon, että kaarisillan teet. Tee silta ylitse syvyyden, kaarisilta tee, joka kunniaani loistaa ja valoa säteilee. Sinun sydämesi on lujempi kuin vuorimalmit maan. Pane kappale silta arkkuun, niin saat sillan kantamaan. Tee silta luonnon kunniaksi, kaarisilta tee, joka syvyyden yli lakkaamatta valoa säteilee. Tämä Aale Tynnin tutustorunosta tuunattu pätkä sopi mielestäni oikein hyvin tähän hetkeen ja ihan teihin kaikkiin. Minä olen Niina Mykrä, olen Jyväskylän yliopistolta koulutuksen tutkimuslaitokselta ja tutkin siellä kestävyysosaamista. Myös minä ajattelin pohtia tässä minun puheessa siltoja ja siltojen rakentamista tämän tapahtuman teeman mukaisesti. Ulos Out-tapahtumaan on tänään kokoontunut tosi monenlaista väkeä. On opettajia, seikkailijoita, kasvattajia, järjestöihmisiä, tutkijoita, mummoja, isejä, äitejä, tyttäriä, poikia ja kaiken sortin aktiiveja. Ja ehkä myös passiiveja sopivassa hetkessä tarvittaessa. Olemme tulleet tänne yhteiseen uloskuplaan, siis hyvin erilaisista lähtökohdista. Mutta ei ole kuitenkaan itsestään selvää, että olemme nyt täällä yhdessä. Yhden ensimmäisistä siemenistä tällaiselle usean järjestön yhteiselle tapahtumalle heitti jo nyt eläkkeelle jäänyt Immo Parviainen opetus- ja kulttuuriministeriöstä. Hän kun hallinnoi sekä Lyke-verkoston, nuorisokeskusverkoston ja seikkailukasvatuspäivien valtionrahoitusta. Vieraili kaikkien tapahtumissa ja toivoi, että niiden välille tulisi tiivistä yhteistyötä. Ympäristökasvatuspäivät ja kasvatusmetsässä foorumi puolestaan sattuivat välillä kiusallisesti lähelle toisiaan ja söivät toistensa osallistujia. Sain olla tuolloin 10 vuotta sitten ohjausryhmissä, monissa niistä, joissa suunniteltiin näitä tapahtumia. Ja sitten Immo Parviaisen innoittamana ehdotin niissä kaikissa, että lyötäisiin hynttyyt yhteen ja tehtäisiin Suomen suurin yhteinen tapahtuma, kun aihepiirit, niin kuin ympäristökasvatus, luontokasvatus, metsäkasvatus, seikkailukasvatus ja ulkona oppiminen kuitenkin ovat osin aika paljonkin yhteisiä. Kun katselette nyt ympärillenne ja kuuntelitte tämän tapahtuman järjestäjälistaa, voitte miettiä, kuinka sitten kävikään. No, ei mennyt ihan niin kuin ehkä nyt oletitte. En voi ottaa tästä minkäänlaista kunniaa, että nämä Ulos Out-päivät on syntyneet. Tuolloin 10 vuotta sitten kaikissa näissä yhdistyksissä päätettiin, että tilaisuuksien yhdistäminen ei ole mahdollista. Oli pelkoja, että se oma ja tärkein häviää ja että vähän erilaiset maailmankuvat ei ole ehkä yhteensovitettavissa. Nyt Ulos Out järjestetään siis 3. kertaa. Ennen kuin Ulos Out oli mahdollinen, tarvittiin paljon siltojen rakentamista, yhteistyötä ja luottamuksen synnyttämistä. Myöhempinä vuosina järjestäjäporukkaan on tullut mukaan vaihteleva määrä järjestäjätahoja, vähän vaihdelle eri vuosina. Ja kaikki järjestävät nyt yhdessä tätä yhteistä tapahtumaa, vaikka näillä kaikilla on edelleen se joku oma ja tärkein. Tämä yhteinen tapahtuma on mahdollinen vain sen kautta, että näistä erilaisista lähtökohdista ja jopa erilaisista maailmankuvista huolimatta on syntynyt halu kohdata se toinen. Kun sitä siltaa rakennetaan molemmista päistä, päästään nopeammin kohtaamiseen ja keskelle. Mutta kohdatessamme meidän ei tarvitse olla samanlaisia. Tai itse asiassa on oikeastaan hyvä, että emme ole samanlaisia. Kun erilaiset ajatukset kohtaavat, voi syntyä jotain ihan uutta. Sellaista, mitä ennen kohtaamista ei ollut olemassa.
Näistä kohtaamisista voimme vielä viedä sitten sinne omaan ja sinne tärkeimpään ihan uusia ajatuksia. Ja ne uudet ajatukset voivat ratkaista sellaisia ongelmia, jotka vain omimmissa porukoissa pyöriessä jäävät kiertämään kehää. Te kaikki, jotka olette täällä mukana, olette nyt siltojen rakentajia. Voitte rakentaa täällä siltoja toistenne väliin, kuunnella sitä, mitä muut asioista ajattelevat, mikä heille on tärkeää ja mikä on teille yhteistä. Mikä on se asia, jonka eteen olette yhdessä valmiit tekemään työtä? Minkälainen on se yhteinen tulevaisuus ja päämäärä, jota kohti yhdessä näistä erilaisista lähtökohdista ja eri keinoin voitte ponnistella? Mitä voitte oppia toisiltanne? Entäs sitten ulosuutautin jälkeen? Täällä yhteisessä tapahtumassa, yhteisillä silloilla, kestävyyskysymysten äärellä, yhteisten päämäärien löytäminen on mahdollista, joskus jopa helppoa. Mutta kun hypätään täältä ulosuutautista maailmaan, joidenkin siltojen rakentaminen saattaa tuntua jopa vastenmielisiltä tai ihan mahdottomilta. Jos nyt ajatellaan vaikkapa maailman tilannetta ja sotaa ja politiikan vastakkainasettelua, joissa siltoja ja patoja räjäytellään eikä rakenneta. Jätin tuosta alun Aale Tynnin runosta muutamia säkeitä lukematta, esimerkiksi nämä. He tulevat raskain saappain multa anturoin, miten sillan kyllin kantavan ja kirkkaan tehdä voin. Sitä ettei tahraa eikä särje jalat kulkijain. Voi olla, että tuntuu raskaalta olla se sillan rakentaja, jos toinen ei ole tulossa vastaan, vaan pikemmin sotkee ja jo rakennettua. Miten siis toimia? Noudatettaisiinko Paavo Haavikon ajatusta? Erässä nuoruuden runoissaan hän on sanonut näin. Sillat voitetaan kulkemalla niiden ylitse. Tulkitsen niin, että hän tarkoitti sitä, että siitä vaan sillan yli rohkeasti. Asiat pitää vaan tehdä. Mutta vanhemmalla iällä hän siteerasi tätä omaa runoaan ja jatkoi ajatustaan näin. Sillat voitetaan kulkemalla niiden ylitse, sanoi eräs nuori mies, ollut ja mennyt, joka ei ollut kulkenut yhdenkään sillan ylitse. Näin vanhempana henkilönä samaistun Haavikon ajatukseen. Asiat eivät ole niin helppoja kuin nuorempana ajattelin. Ei minulla ole vastauksia. Mitenkä se silta oikeastaan pitäisi rakentaa? Muutamia ajatuksia minulla kuitenkin on niistä rakennuspalikoista, mitä voidaan käyttää näihin siltoihin. 1. Kukaan ei rakenna siltaa yksin. On tärkeää ottaa muut mukaan, huomioida myös Jenni Haukion puheessa mainittujen toislajisten näkökulmat ja vertailla yhdessä monia vaihtoehtoja. Ei ole vain yhtä oikeaa tapaa. Jotta yhteisymmärrys syntyy ja kaikki voivat sitoutua yhteiseen tavoitteeseen, kannattaa opiskella perustietoa, jonka pohjalta kaikki voivat jatkaa yhdessä eteenpäin. Teitä tarvitaan auttamaan tässä oppimisessa. 2. Asiat ovat monitahoisia ja niillä on yhteyksiä, joita voi olla vaikea huomata. Varsin kun uskomukset ja oletukset todellisuudesta vaikuttavat meidän toimintaamme paljon enemmän kuin se todellisuus. Jos silta ei ota rakentuakseen, on turha syyttää naulanhakkaajaa, jos syy onkin maastoon soveltumattomissa perustuksissa. On tärkeää selvittää ongelmien juurisyyt ja tämän hetken todellinen tilanne ja sitten vasta päättää, mihin kannattaa yrittää vaikuttaa, kun kaikkeen ei ole aikaa. 3. Luovuus on tärkeää siltojen rakentamisessa. Olemmehan rakentamassa ihan uudenlaisia siltoja. Meidän pitää osata kuvitella myös se, minne sillan pitäisi johtaa. Muuten sillat voivat jäädä eri suuntiin törröttäviksi laitureiksi, jotka eivät johda mihinkään. On hyvä varautua myös tuskaan, jota siltojen rakentaminen tuottaa. Tynnikin jatkoi runossaan, älä salpaa surua luotasi, kun kaarisiltaa teet. Siltojen rakentaminen ei ole helppoa, mutta onneksi täällä tapahtumassakin on tarjolla monenlaisia apukeinoja, jotta rakentamisen tuskan ja muutoksen vaikeuteen olisi helpompi sopeutua. Sinä olet tärkeä ja merkittävä henkilö. Tämä on kohta 4. Olet tärkeä juuri siinä paikassa, missä olet. Rakenna siltoja myös itsesi sisälle. Priorisoi ja yhdistele.
ja löydä sinulle ominainen paikka yhteisten siltojen rakentajana. Mieti muiden kanssa sopivat rakennusvaiheet, jotta eteneminen on helpompaa. Löydä oikea paikka ja aikaa. Ja käänny valtaa pitävien puoleen, jos turhat rakennusmääräykset haittaavat rakentamista. Tai jos resurssit ovat vähissä. Tässä oli 4 näkökulmaa, joiden kautta sillanrakennuspuuhia voisi pohtia. Itse asiassa nämä näkökulmat kumpusivat meidän tutkimustiimin kehittelemästä kestävyysosaamisen tiekartasta, jonka perustana on eurooppalainen kestävyysosaamisen viitekehys GreenComp, mutta varmasti teille hyvin tuttuja asioita muutenkin. Mutta myös hyviä sillanrakennusohjeita sieltä EU:sta. Voitte kokeilla täällä Ulosuut Out-tapahtumassa, minkälaisia siltoja näillä palikoilla syntyy. Voitte aloittaa sillanrakennuksen vaikka nyt heti. Tee sanoilla silta sinun ja muiden osallistujien välille. Kerro, mitkä rotkot haluaisit ylittää Ulosuut Out-tapahtumassa tai lähitulevaisuudessa. Kirjoita se nyt tapahtuma-alustalle kaikkien luettavaksi. Tai kerro se vieressä istuvalle. Tai mielellään tee molemmat. Auta muita rakentamaan siltoja ja tule vastaan. Antoisia kesäpäiviä kaikille.